Tervetuloa hyvät Levelin katsojat. Nyt sunnuntait on nyt korvattu tämän kerran ainakin podcastilla. Ei ole nyt sunnuntai lähetystä. Itse on ollut helpottunut olo, että se on tullut ihan hulluja uutisia. Ja sit mä vaan, ai vittu, mun ei tarvitse lukea näitä lähetyksistä tänä viikolla. Idioluutio vaan kiihtyy. Sama fiilis on ollut. Mutta meillä on tänään vieraana part 2 pitkästä aikaa edellisen kerran ja kauan aikaa. Mun oma faija on täällä ja myös hänen asiantuntijaystävänsä. Erityisesti kryptopiirissä on tosi hyvin messissä ja se on myös tämmöinen salaliittoteoreetikko myös voi kutsua. Ja myös tietää hyvin Iranin tilanteesta sekä poliittisesti että historian tila. Mutta mä annan isän esitellä. Joo, kiitos itsensä kutsusta pitkästä ajasta ja olen kiitollinen, että ollaan taas tällä Junnu ja Milanin kanssa ohjelmassa. Ja Amiri on kyllä nyt lähes 10 vuotta tuntenut häntä ja hänen vaimon kautta, eli hänen vaimo, silloin kun mä tulin Turkissa tänne, se oli 3-vuotias tyttö, sitten menin naimisiin Amirin kanssa. Amir oli Iranissa öljyinsinööri ja sitten perheyhdistymisen kautta pääsin tänne. Ja hän on yrittänyt tällä saada omassa alassa töissä, mutta jollain tavalla se ei onnistunut ja aloitti vähän opiskelman Azerbaijanissa hammaslääkäriasioita ja lapsi syntyi hänelle ja se jätti kesken. Ja tällä hetkellä Amir on täällä bussikuskina, mutta erittäin tietollinen maailman menossa, siis politiikassa ja Iranin historiassa. Ja nimenomaan kryptojutuissa, ja siksi mä ajattelin, että se on parempi Amirilla tällä. Mutta siis, miksi Suomi ei pumppaa öljyä? Meillä on öljyinsinööreitä tullut Lähi-idästä asti tänne. Itse asiassa me en ole öljyinsinööri, me petrokemian insinööri. Petrokemian, joo, ja mulla väärin. Ja omassa Iranissa mulla oli 2-3 vuotta kokemusta, eli petrokemian paikassa, ja siellä kaikki meni sekaisin siellä, kun se poliittisesti ja kaikki. Eli mä en jaksanut että olla siellä. Ja tulin Suomeen ja aloitin uusi elämä täältä. Joo. Toi on mun ammatti, mutta se on historiallisesti. Mä tykkään etenkin historiassa ja myöskin akademia. Allinen mulla on kokemusta oman maan historiassa ja myöskin itä-lähi maiden eli historiassa. Ja myöskin se liittyy koko maailman historia ja politiikka myöskin. Joo, ja faija, jos et ole nähnyt sitä ekaa jaksoa, niin tiedetään ainakin siitä, että hän on ollut osallisena ensimmäisessä siinä Iranin vallankumouksessa ja myös Iran ja Irakin sodassa. Ja sitten sieltä Turkin kautta sitten pääsi kiintiöpakolaisena tänne Suomeen. Suomi otti vastaan ja silloin myös paljon elämänkokemusta tuolta Iranin puolelta sitten myöskin. Että on näin kyllä. Paljon asioita kokeiltu ja nähty ja olen nyt ainakin tuloksesta tyytyväinen, että ollaan Suomessa. Ja vaikka alussa kaikki, ketkä kaverit tuli tänne, valitti Suomen kelissä, olosuhteessa, kylmästä ja pimeydessä. Mutta mulla ainakin ei ollut mitään ongelmaa sen kannalta, eli voisin sanoa, että niin pahoja asioita kokeiltu elämässä ennen Suomen tuloa. Ja siksi mulla olikin mahdollista vielä muuttaa Amerikkaan. Mulla Green Card oli 15 vuotta sitten. Mä tutkin tämän asian ja käsittelin ja loppujen lopuksi päätettiin, että asua Suomessa. Vaikka on tällä pimeä, vaikka on kylmä, mutta täällä on niin hyviä asioita mun mielestä, että mun kannalta, että mä tykkään olla täällä ja tykkään asua täällä ja olla näiden ihmisten kanssa, mitä olen ollut yli 30 vuotta heidän kanssaan. Joo, pitäkään jolla joo, nyt ainakin
tällä hetkellä meidän kotimaassa on tilanne niin vakava, varmasti nyt maailman uutisissakin katsotaan tämä asia. Ja tänään voidaan vähän jutella siitä ja sen vaikutus, mitä jos Iranin hallinto kaatuu, mitä tapahtuisi sitten meidän naapurimaalle, mitä tapahtuisi tuo Euroopan amirialoite, ainakin Amirin kanssa on keskusteltu puhelimessa tästä asiasta. Voidaan vähän aloittaa tämän asian tutkita, mitä Amir mieltä on tästä asiasta, jos Iranin valtio kaatuu ja kaatuuko vai ei. Mitä mieltä maailma on, länsimaiset on ja naapurit ovat. Itse asiassa mun mielestäni se riippuu, että Eurooppa tai Yhdysvalta, mitä sopimusta voi tehdä, eli nykyään hallinnon eli keskellä. Eli jos nyt on yli 40 vuotta kokemus, historiallisesti näyttää, että aina sen takana on jotain, että voit tehdä sopimusta, että kenellä on etu. Eli kaikki maailmassa, mitä tapahtuu, sen päällä soda tai jotain tapahtuu. Sen takana on aina etuita tai tällaista, sen takana senaario, sanotaan senaario. Ja sillä on tarina. Ja niillä on yleensä peli on kenen kädessä pitäisi olla. Tämä mun mielestä on semmoinen peli, että kaikki nykyään on energian takia. Eli sanotaan öljyn energian takia, kaasuenergian takia, rahan takia, kullan takia. Mulla on kysymys. Ole hyvä. Jos CIA ei olisi Iranissa, niin olisiko siellä vallankumousta nyt menossa? Eli CIA? Niin, jos se ei olisi Iranissa, okay. Niin olisiko näin kova vallankumous nyt menossa? Mun mielestä CIA on nyt on, takana on siellä. No niin. On siellä, CIA, niin. CIA on aina on se, on ollut. Aikaisemminkin on ollut. Ja tämä on peli, että sanoo kiroilee minua, mutta jos sä haluat hallitse Iraniin, pitäisi mitä mä sanon sulle, eli Iranin ayatollahille, sun piti tehdä. Me haluamme, eli Yhdysvallassa, haluamme tällä peli. Ei saa Iran kehittää. Kansat ei saa kehittää. Kansat ei saa ei pitäisi saada tietoa. Eli ei saa tehdä päivittäin. Päivittäin. Kyllä. Niin, ei saa, eli ei saa antaa kansalaisille liian uutta teknologiaa. Niin. Ei saa kehittyä, päivittyä. Ei saa kehittyä, ei saa päivittyä. Joo. Niin. Ja myöskin sun piti tehdä jotain pahoja asioita, terroristia, jotain. Että mä aina sulle pakotan. Eli tehdään pakote. Ja pakote suoraan pitäisi kärsiä Iranin kanssa. Koska hänelle ei ole mitään tapahtunut. Eli se hallinnon johtajat ja kaikki on ihan ok ja kaikki on kunnossa. Jos mitä tällä pelillä, nyt on yli 40 vuotta tapahtunut. Aina alussa ne huijasivat joka päivä. Tai presidentti vaihtuu, elämä menee hyvin. Vähän välillä vapautetaan netti, päivitetään, annetaan vähän vapaus. Tehtään aina välillä oli. Mutta loppujen lopuksi kansat kattele ja mietti. Ja 40 vuotta kokemus näytti iranilaisille, että nämä kaikki on peli. Eli ne takana ovat ystäviä. Valehtelut. Ne aina koko ajan valehtelivat.
niille. Kansalaisille. Niin, kansalaisille. Niin, kansalaisille. Ihan kuin Suomessa. Okei, okay, niin. Se, Suomikin aina sellaista pelissä on. Eli se, sanotaan, että kansa joutuu maksamaan. Kansa joutuu kärsimään tästä asiasta. Tästä asiasta, mitä Amin sanoi, eli vallankumouksen alussa, silloin kun Shahi lähti, eli ajatollahan tuli Homeini, niin heti sanoi, että pitäisi olla bensin, ilmainen bensa, ilmainen sähkö, ilmainen vesi, me ollaan maailman rikas maa, meillä on öljyä, meillä on kaasu. Tällä tavalla ne pääsi vallan, valittamalla vallan. Joo. Suoraan sanottu bussi, kaikki ilmainen, bensa ilmainen, sähkö ilmainen, vesi ilmainen, me ollaan maailman rikas. Ja pikkuhiljaa se tuli heti vuoden jälkeen, tuli kallistui 3 kertaa bensaa. Tämä on törkeämpää kuin Suomessa. Joo, ihan valehteltiin ihmisille. Kansa, harhautettiin kansa kyllä silloin. Mä muistan silloin, Amir ehkä ei ollut silloin, mutta mä olin 17-vuotiaana silloin. Missä se synnyit? Kehranissa. Pääkaupungissa. Hän on pääkaupungissa. Iso kaupunki se on. Tabriz. Mutta minkälainen sun lapsuus sit oli siellä Tehranissa, kun sä olet lapsi? Lapsena? Kyllä mun mielestä siinä aikana meillä oli semmoinen ihan vapaa maa. Oli paljon turistia, mä muistan Saksasta, Ranskasta. Ulkomaalaisia tuli sinne paljon. Meidän jo Kaspian merellä, mä muistan silloin. Ei ollut mikään asia, semmoinen hijab nimeltä, ei kukaan tiennyt mitään. Se oli, kun meillä oli diskot silloin. Meillä oli ilmainen ruokakoulussa, niin kuin Suomessa annetaan sinä aikana. Ja meillä oli opiskelu oli ilmainen kaikki. Ja mä en tiedä, yhtä aikaa tapahtui semmoinen ihmisten aivot pestin siihen, että uskonnon kautta, että kyllä meillä pitäisi olla enemmän kuin nyt, mitä meillä on. Ja sitten tehtiin semmoinen Homeinin nimeltä henkilö Ranskassa, se oli silloin, Shai oli heittänyt hänet pois Irakista ja Irakista joutunut lähtemään Ranskaa. Yhtäkkiä tuntematon ihminen, BBC, CNC, kaikki meni siinä kohdassa. Mitä hän puhuu? Sitten hänet puhetta tuli Iraniin. Ja hänet saatiin semmoinen profetta. Hän on Muhammadin jälkeen iso profetta. Ja hänen autosmaakin nykyään semmoinen ihan ihmiset kaikki. Nykyäänkin fake news. Joo. Mutta ajattelen, miten helppoa on ollut aivopestä kaikki siihen aikaan. Niin. Koska ei ollut edes internettiä. Ainoa, mitä sä näet, informaatio on telkasta ja radiosta ja ne hallitsee niitä. Ne hallitsee aina niin kyllä. Ja Englannissa tehtiin semmoinen Homeinin kuvat ja lähetettiin lentokoneella Iransa jaettiin se. Englannissa tehty se. Eli sen takia aina kun Amerikka menee tuonne, niin toi lisääntyy toi radikaali kaikki, jos ne on Amerikan miehiä. Kato, on Amerikan englanti. Niin kerro se syy, miksi sun mielestä on Amerikan miehiä. Silloin Iranin tilanne oli sellainen, että Iranin shahi ei uskonut, että tällaista voi tapahtua. Minkä takia? Koska kaikki oli ok. Talous oli ihan huipputasolla. Hän pystyi, että rahalla auttaa Afrikan maa. Silloin autoi myöskin Suomea, siis 1,5 miljoonaa euroa, dollaria silloin. Kerro vaan. Kun Iranin shahi kävi myöskin Suomeen, silloin autoi lapsille. Mä tajun, Milan, että me ollaan oikeasti menossa nyt kuiluun tämän Suomen kanssa. Tajutsi, minkälainen sivistysmaa Iran oli, ja sit se ajettiin vaan rotkoa. Niin nyt Suomi on menossa ihan samaan suuntaan. Niin, Nämä lupaa koko ajan, joo, lisää työpaikkoja ja lisää rahaa tulee. Ja sähköhinta on 3-kertaistunut. Mutta aivonpesu ei ole tässä. Mutta täällä on se onko tässä? Ei ole niin vaan, mitä ei ole. Silloin Iranin tilanne oli se taloudellisesti oli sen verran tasolla, että ei tarvinnut enää myydä öljyä ja kaasua. Ei tarvinnut myydä yhtään mitään. Ihan hupporikas maa. Ihan hupporikas. Sen takia. Ja
ja päätti, että ei myydä. Sen takia Englanti ja Eurooppa, että jos hän ei myy öljyä, öljyn hinta varmasti nousee. Tuotto vähenee ja Eurooppa tarvitsee energiaa. Sitten halua lisää energiaa. Öljyn tuotto ja myynti on alhaalla. Sittenkin sinä tarvitset, koska sinä menet halvat, että kehittää itselle. Tarvitset. Tarvitset lämpöä, tarvitset sähköä ja kaikkea. Sitten nousee öljyn hinta yhtäkkiä, voi nousua, ehkä silloin oli 40 tai 50 dollaria. Pystyy nousemaan silloin 500 dollariakin. 500 dollaria. Niin. Koska OPEC:issa me ollaan johtaja. İranın şahı oli johtaja. Ja kaikki tehtaita. Eli se toinen asia. Eli Amerika ja Eurooppa ei kestä silloin. Että ei kestä, että toinen Japania itä siellä se paikassa syntyy uudestaan. Ja hän, ne tiedät, että Iranin potentiaali on sellainen, että nytkin, jos vapautua, viiden vuoden sisällä voi nousee heti. Kehitty niin paljon. Sama kuin tämä ei Iranille vain koske. Tämä Afganistanillekin koske. Mä tiedän, mä sanon jatkossa minkä takia. Tämä kuuluu Afganistanille, Azerbaijanille, myös Tajikistanille ja Irakille myös. Eli şahya pitää ottaa pois. Millä tavalla pitäisi pois? Poista. Ei millään tapalla. Koska aina şahin diplomatik. Käytös oli ihan ok. Ja kaikki oli hänen ystävä. Diplomaattisesti. Pitäisi huijata. Pitäisi sisältää. Kansia huijata. Kansa pitää. Huijata kansia. Kansa pitäisi nousee. Tyhmien takia heitä. Koska hän ne tiedät, että hän ei tappaa omaa kansa. Niin rakastaa omaa kansa. Kaikki on järjestänyt niin hyvin. Hän ei huijaa toiset maat, ihan oikeasti menee eteenpäin ja nostaa kaikki maa myöskin. Mutta kadellisia, mafia ei halunnut. Rockefeller ei halunnut. Rockefeller, joo. Okei, ja nyt mulla tuli... Pankit ei halunnut. Joo, asia tuli mieleen, että nyt Iranin tämmöinen... vallankumouksen aloittamisesta, että jos Iranin valtio kaatui tai hallinto kaatuu, mitä tapahtuisi naapurimaille? Esimerkiksi katarilaiset, niin mä kuulin, että siellä nyt Iranin tuo yleisö, mitä oli Euroopassa lähtenyt katsomaan jalkapalloottelua, mitä heidän tuo vaatessa oli semmoinen nainen vapaus kirjoitettu siihen, nainen elämä ja vapaus, niitä ei päästetin sisään. Ja miksi? Miksi? Oletko? Mun mielestä Katar, Turki, Dubai on semmoinen maa, jos Iranin valtio kaatui siihen, kyllä niillä taloudellisesti kaikki asiat meni alaspäin. Ei enää kukaan osta Turkissa asunto, ei kukaan osta asunto Dubaissa. Eli kaikki tuo Katarissa, sijoitukset, taas, sijoitukset kaikki rahat takaisin Iraniin. Irani, ketkä nyt ulkomailta ovat, mä olen kuullut Amerikassa, mä olin, kaikki sanoi, jos valtio kaatui, 90% mitä ihmisiä oli siellä, mä olen lennottaja, semmoinen konelentäjä, sitten lääkäri, insinööri, kaikki sanoi, että mennään heti Iraniin takaisin, rakentavat maa uudestaan. Joo, sano, mitä kysyä. Niin sä oot sitä mieltä, että pitäisi päästää Katarissa sinne yleisöön, se ihminen. Se ei ollut politiikka. Mun mielestä jos kisat oli Euroopassa, siinä ei olisi ollut tällainen tapaus, että estetään kaveri, miksi hän meni sisään. Se on nainen ja sitten elämä ja vapaus. Mitä siinä on poliittinen juttu? Ei ole mitään. Totta.
Mut mitä mieltä sä oot sitten, kun esimerkiksi Katarissa on päästetty niitä jotain rainbow-paitojen kanssa? Tai oliko semmoinen? Joo. Mä en tiedä. Nehän kiersi silleen, että Amerikkakin yritti laittaa, että niiden logos olisi ollut sateenkaari. Niin ne kiersi, sanoi, ei saa laittaa. Joo, eikö Saksan oli se ulkoministeri vai joku ministeri oli, niin sekin sai porttikielon koko maasta, kun silloin oli sateenkaari. Okei. Mitä saakeli nyt Katarin peli alkaa tunnin päässä? Katarin tuo johtaja on katsomassa Iranin pelejä, ja silloin kun Iranin juokko tekee maali, mitä se on, sun oma kotimaan juokko kohta on alkaa peli, mennä katsomaan siitä, mitä Iran jäsen. Uskot sä, että Iran saadaan nyt vapaaksi tuosta noista islamisteista? Mun mielestä kyllä se on semmoinen, että nyt kansanousut. Nyt tällä kertaa se ei ole niin helppo, että mitä eroa on tollaisella johtajalla niin kuin Iranissa ja sitten tavallisilla muslimeilla? Eli mitä sä tarkoitit? Onko tämä ne, ketkä johtaa Iranissa, eikö ne ole muslimeja? Joo, kyllä. Niin, mutta kun nehän on aika radikaali muslimeja. Joo, totta kai. Niin mitä eroa on semmoisella muslimilla ja sitten tavallisella muslimilla? Et tavallinen muslimi, mä voin sanoa esimerkiksi, on paljon maassa Singapurissa tai Turkissa, ketkä semmoinen ei tule osallistumaan politiikan. Joo. Uskonton paikalla pitäisi olla uskonnon paikalla, kirkosta tai niin moskeasta. Ei pitäisi sekoittaa, ei pitäisi Kur'anin säännöt nousta. Ja sama kuin pappi haluaa, että se on presidentti. Ei pitäisi olla semmoinen... Pappi tulee sitten... Eli perustuslaki ei saa tulla Kur'anissa tai Raamatussa siihen. Se on eri juttu. Ja jos normaali hallinto tulee sinne, se on uskonto erikseen. Kyllä mä en sano, että uskonto on paha tai pitäisi olla pois ihmisen elämästä. Se on omassa paikassa, politiikka omassa paikassa. Ja ketkä johtajat tulee, johtajalle pitäisi olla tietoa maasta. Meidän presidentti on peruskoulu on käynyt. Uskotko peruskoulua? Saakeli päätyi presidentiksi. Naurattava juttu. Onko ne ottanut joku vuohipaino? Ja meidän insinöörit on tullut tälle bussikuskina nyt hommissa täällä. Naurattava juttu. Siis mikä se nykyinen johtaja, onko joku Amerikka ottanut joku vuohipaimenen jostain? Totta kai, varmasti sieltä. Mä olen saanut mieltä. Mitä hän teki siellä? Ne ei osaa puhua persiakin edes. Ei oikein. Hei, kerro vähän siitä tilanteesta mielenosoituksessa. Sanoit, että ne on palkannut jotain libanonilaisia. Kerro vähän, mitä siellä oikeasti siellä niin sisällä. Nyt Kurdistanin alueella bommataan kaikenlaisia ihmisiä, tapetaan ihan niin kuin sota sinne. Kurdistanissa, semmoista Mahavadissa. Ketkä on sotii? Ketkä sotii? Nyt Iranin, eli sanotaan tuo poliisijuttuja, mutta ne kaikki on maksettu Libanasta. Libanonista on tullut 9500 ihmistä. Ne on arabilaisia, ne tappaa ihmisiä. Eli Iranin poliisi ei ole siinä mukana. Eli maksettu niille, että nyt tulee rauhoittaa Iranin tilanteita. Siis ne on ottanut palkkasotilaat. Nehän ei tunne mitään armoa. Kyllä, ne puhuu arabiaa, vai he osaa persiäkin. Siellä vaan ampuu ihmisiä, ketkä on tullut. Ajattele, kun tänne Suomessakin tulisi kapinaa, tänne tulisi saksalaiset vaan, ei ne välittäisi mitään. Ei saksalaisia, se on semmoisia estonialaiset. Mä mietin, olikohan ne siellä konvoissakin, oliko ne ihan suomalaisia vai mitä? Tätä juttua, eli eilen oli... ihmisten oikeusjärjestö. Eli tuomannut. Viime viikolla, joo. Niin, tuomannut. Tuomannut Iranin. Eli mennään tutkimaan siellä ihmisoikeus. Anteeksi, mun on pakko kysyä, kun musta tuntuu, että monet noi NGO:t, noi non-governmental organizationit ja tommoset, niin, että ne on vaan jotain semmosia agenttijuttuja. Niin kuin esimerkiksi Ukrainassakin oli ennen sitä kansannousua silloin kauan sitten, 2014 vai milloin se oli? Joo, se eka. Niin siellä oli amerikkalaisilla jotain koulutus, tällaisia avustusjärjestöjä siellä Ukrainassa. Mm. Ja sitten ne oli ilmeisesti osallisena siihen kansannousuun. Joo, niin, ja mä uskon, että sama tilanne on Iranissakin myös.
voi olla siinä. Kun eikö Amerikalla ollut koko ajan Iranin hallussa, että silloin kun toi Shahikin oli, niin eikö se, ei. se salainen poliisi, eikö ne ole ottanut koulutusta Amerikasta, vai mikä se juttu? Savakin se tarkoittaa. Joo. Savakin on salapoliisi, tai sellainen oli oma tehtävässä, mutta jotkut ne tekivät väärin juttuja, varmasti. Mutta kuitenkin ne ovat sankarit. Eli savakietilaiset olivat niin, sankarit? Aina. Miksi yleensä minä sanotan, että kanssa, kun se, nyt on nykyään mulla on tietoa näissä sankarissa. Tuli väärän raportti Shahille myöskin, se koitti Shahi väliaikana, tämä tehdi. Eli, mutta kyllä se teki muutama kerta, että vahingossa. Voiko verrata? Vahingossa ei voi tappaa ihmisiä. Ei tappanut ihmisiä, mutta tuominut. Esimerkiksi okay. Se toi Kolesorhi. Ja silloin, kato, se aina Shahi islamilaisista, ei pelkännyt silloin islamilaisista, aina kommunistista. Aina. Silloin oli... Se pelkäsi joo. Niin, se pelkäsi aina kommunismissa. Missä kuka johtanut silloin? Se Venäjä johti silloin kommunistista. Ja savat aina se tuho tällaisia jengiä, että kommunistille se liittyy. Joo, se oli se semmoinen. Voiko Libyan Gaddafi-tapausta verrata Shahi-Iran tapaukseen? Millä tavalla ne erosi toisistaan? Mitä Gaddafille tehtiin Libyan kanssa? Ja mitä Shahille tehtiin? Yeah. Se Gaddafi on sama, se on diktatori. Gaddafi ei ole sama. Mutta siellähän oli ilmainen sähkö, siellä oli antoi paljon rahaa kommatansa. Niin, mutta se oli vähän diktatori juttu. Takana Gaddafi oli on tullut sellainen. No mutta ei sekoittanut koko alue, mutta mä sanon Gaddafi. Shahi ei ollut Gaddafi. Ei voi verrata sama kuin Shahi. Gaddafi ei rakastanut niin paljon omaa ihmisiä. Mutta Libya. Mutta Libya varten Gaddafi oli Libille oli mun mielestäni hyvä. Libyalle, joo. Sen verrattuna, että Iranin Shahi oli. Mä sanon, että se on hyvä ihminen. Ei saa verrata, mutta Gaddafi oli eri ihminen. Se oli diktatori, mutta aina tekee omalle maalle oli hyvä. Sama kuin Settami. Mutta se ei pelannut Euroopan ja Amerikan kanssa. Sen takia välillä pelasi, välillä ei pelannut. Yritti ottaa pois. Ja sielläkin on öljy. Missä on öljy? Siellä tapahtuu aina jotain. Vaihteta. Elikkä kansa nousi. Gaddafi liikkuu omassa paikassa jonnekin. Kun kansat haluaisitte vaihtaa, heti ranskalaiset ja britannialaiset ja Amerikan sotilas tuli maa. Että ne halunnut, että itse valitse toinen hallinnon. Onko selvä vai? Ja, mutta siis eikö Gaddafin pitänyt olla vähän diktaattori, kun eikö Libyassa ollut paljon heimoja ja sitten niiden piti pelätä sitä? Että ne niin kyllä se on aina sellainen, mutta tämä on Ayatollah Khamenei on eri. Tämä ei ole... Sanotaan, että tämä ei ole islamilainen, tämä ei ole iranilainen. Mistä on tullut, mä en tiedä. Mihin se kuuluu, mä en tiedä. Mitä kannattaa, se on, ja hänen joukot myöskin. Tiedätkö, Junnu, niin kuin Amirin puheen seurasta mä sanoin, kuinka miljardia dollarista joka vuonna Iranista hävii rahaa? Kaikki menee ulkomaille. Jotkut pidätetään, jotkut ei pidätetään. Yksi esimerkki mulla on ihan selvä, mitä mä tunnen joku henkilö, mitä nyt Saksassa.
se oli meidän alueella asunut. Se oli ihan varas. Se varasti autosta semmoinen renkaat ja kaikki myi sille. Mä hyvin muistan. Kaikki tunnettiin hänen, se on varkas ihminen. Se nuorena joutui lähtemään, sanoi, että mä lähden Iranista pois. Siinä oli monta rikos tästä tämmöinen asiasta. Se on meidän kaukko semmoinen sukulainenkin pikkuisen. Sen takia mä olen nähnyt monta kertaa se ihminen. Ja hän lähti Saksaan. Sitten muutaman vuoden jälkeen hän tuli käymässä Iranin. Silloin mä olin Iranissa vielä, 21-vuotiaana olin. Se oli rikas ihminen. Se osti talon siellä Iranissa, asuntoja ja kaikki. Ja silloin kun taas mä olin Iranissa, mun äiti sanoi, että tiedätkö mitä Daarille tapahtunut. Se on ostanut ihan semmoinen 10 asuntoa Teheranissa, Iranin, Kaspian merestä, semmoinen kesämökkiä ja Saksassa sanonut firma. Mistä se saakeli? Se ei ole mitään opiskellut. Ei ollut sille vain peruskoulu ja sitten yläaste oli opiskellut se. Se oli siinä nyt viime aikoina, eli kuukausi sitten mä saan semmoinen viesti ja tuli joku paljasta, ketkä rikastunut Iranin vallankumouksen jälkeen ulkomailla. Silloin kun Iranilla tuli pakotetta, pakotettiin Iranin, hän kiersi se pakotte. Hän Iranin valtion kanssa tehnyt sopimus, joku äätölöin pojan kanssa. Ne on tehnyt kaikki, kiertänyt kaikki Iranin pakotet ja on rikastunut sillä tavalla. Sillä on miljardia dollaria Amerikassa. Se on Hanoverin rikkain ihminen nykyään. Mikä yliaste asti on opiskellut, ei ole mitään taitoa, eikä ole mitään. Se on vain valtion kanssa tehnyt semmoinen. Niin, mutta toihan on ihan tekopyhää, että on noita pakotteita ja silti kaikki kiertää. Että kun amerikkalaisetkin tarvii Venäjältä jopa jotain mineraaleja, niin ne ostaa ne vaan kiertoteitse. Ja joku rikastuu, mutta kaikki tavalliset kansalaiset kärsii. Joo, mä sanoin, että kyllä se on aina pakote suoraan kärsittää kansa. Ei yhtään vaan, Putin on samassa paikassa. Putin ei kärsi mitään. Kansa kärsii. Niin kansa ei kärsi. Tavalliset kansat. Ne mafiat. Mafiat on ihan hyvässä kunnossa. Miten tuolla yksi koko ajan kirjoittaa, että ei ole suomalaisten murhe, Lähi-idän tilanne, Iranin tilanne, ei ole suomalaisten murhe. Ei ole suomalaisten murhe, että öljy on sidottuna dollariin, ei ole suomalaisten murhe, mistä energialasku tulee Suomelle. Niin. Joku luulee, että ei vaikuta Suomeenkin nämä asiat. Miten niin, vaikuttaa tällaista. Jos sä muistat, että 3 vuotta sitten, kun se korona alkoi, öljyn hinnat tippui alle 12 dollaria. Muistatteko? Muistan, kukaan ei halunnut, että ostaa öljyä myös. 3 kuukautta. Muistatteko? Alle 12 dollaria se tippui hintat. Trump hyvässä politiikassa tehti jotain, että tasoittaa, eli öljyn hinta, ettei tule sen takia sota. Ja tästä asiasta, koska se, kun se aloitti Trumpi 2016, rupeaa rauhoittamaan, eli ensimmäinen hän rauhoitti se Syria 2 raketilla, istutti Bashar Assad omalle paikalle, sota sieltä meni pois. Toinen, ISIS, räjähti ISIS. Kaikki oli eka vuodessa tapahtunut. Ja otti Iranin Berjami, eli se revinnyt se Iranin Berjami. Ydinjuttu asiasta. Peru, koko sopimus Iranin ja Amerikan kanssa ja Euroopan kanssa oli, ennen oli tehty jotain sopimus tällaista ydinbombin asioista. Sekin otti pois, että hän ei hyväksynyt. Ja uhkaili Irani myöskin. Ja Iranikin oli istunut, ei uskalla, että sanomaan yhtään mitään Trumpille. Kaikki oli hiljaa. Euroopakin oli hiljaa. Koska hän otti, vähensi tai leikasi koko Naton budjetti. Oliko Trump hyvä sun mielestä? Sitten Venäjä tykkää tästä asiasta. Rauhoitti kaikki. Ei tarvitse, että niin. Nyt NATOlle ei ole rahaa, että
uhkailee minua. Okei? Joo. No niin, tästä muista. Ja rauhoitti myös se öljyn se markkinat. Öljyn markkinat $40 nousi 50-55 taas laskee alas. Sellaista ihan balanssi oli, ihan balanssi. Ja mafiat ja pankit ei pystynyt tehdä mitä tehtää jo, ei pystynyt tehdä mitä, eli käyttää, hyväksyä kansasta. Eli kaikki oli hyvä. Eka vuosi, toinen vuosi. Kin sama jatko. Mutta aina fake news, itsekin sanoi, aina hyökkäsi. Aina hyökkäsi. Ja Trump teki tämä, Trump teki toi. Ihan turha asia. Ennen kuin hän tekee jotain, aina se tuominnut. Aina tuominneet, Trump teki näin Trump. Trump välillä joutui että vaihtamaan jotain. Joutui. Sitten, mitä tapahtui? Mä halusin, että siitä sanoa. Kahden vuoden se kaikki rauhoitti ja kaikki on kunnossa, kaikki oli kunnossa. Ne mafiat ja pankit ja kaikki pitäisi keksiä jotain. Cryptocurrency. Cryptocurrency. Miten voi ottaa kansan taskusta rahaa? Me tarvitaan rahaa. Cryptocurrency. Nostetaan yhtäkkiä cryptocurrency. Tämä on digitaaliraha. Mainostetaan. Tämä on juttu. Tämä on tämmöinen. Tämä nousee. Myöskin ne nostivat. Yhtäkkiä. Kukaan ei ole ostanut silloin. Ne nostivat. Ne nousi. Mikä on valetti? Mikä on kuka? Ne nousi. Koko ajan nousi. Yhtäkkiä. Oota. No se lähetys meni. Hei. Ops. Pahoittelut. Väärä nappi tuli painettua, vaikka mä en mun mielestä painanut mitään. Okay. Juha Lähteenmäki, 50€ lahjoitus, iso kiitos. Tekstinä lukee, nyt on kovaa tavaraa totuuden puolesta. Iran on testimaa Suomen kanssa. Kovia jätkiä studiossa, NATO-pellet menee maakuoppaan. Kiitos ja siunausta. Mun yksi kysymys. Mitä mieltä olet? Ei vielä jatkaa. Keksitään jotain, että se otetaan raha kansan taskusta. Miten voi olla näin edellä? Ei voi, mutta Trump oli edessä. Aina sanoi, että tämä on fake money. Älä mene sinne. Ne nostivat se 19 tonnia. Mistä eurosta? $1. Nostivat koko ajan. Laskivat. Sama kuin Veikkaus. Mene. Kuulostaa siltä, että on hävitty vähän. Niin. Silloin ostivat kaikki 19 tonnia. No mutta miten sitten se nousi 69 000 tonnia? Joo, siis seuraava. Tämä on senaario. Jatketaan vielä. Minkä takia? Taas nousee. Miljoonakin voi nousee. Niin silloin, kun ne tarvitsevat rahaa. Pankit pitäisi, että kerätään kaikki dollarit. Näin sun taskussa. Pitäisi hulluttaa ihmisiä. Mutta eihän sitä kontrolloi kukaan. Ei, se kuka, mikä on kontrolloita. Kaikki on pankissa. Pankki voi heti myydä, laskettaa alas, heti voi ostaa. Ja, mutta sehän on pörssi. Pörssit määrittää sinne. Se pörssikin sama huijaus on. Mutta mä sanon, että tämä on eri juttu, että mistä ne saa rahaa. Eli mafiat, pankit ja tällaista. Eli se, minkä takia ne halunneet, että nostaa cryptocurrency, sen takia, että ne halunneet, että taloudesta, ne haluaa, että liikuttaa öljyn hinta. Me tarvitaan öljyä, me tarvitaan energiaa, maailma tarvii energiaa. Nyt öljyn hinta, jos pikkasen laskee 40 tai nousee 55, kukaan ei pysty, että mitä. Kaikki on iloinen, kansa on iloinen, mutta jotkut pankki, rahat,
arvo laskee. Ei voi käyttää rahoja, pitäisi käyttää rahaa. Okei, keksitään jotain. Mutta se aina se Trumpin aikana sellainen taloudellinen politiikka oli estä koko ajan tällaista. Ei nousua, ei nousua. Mä haluan kysyä sitä että minkä takia Biden nyt myy niitä sen öljyreservejä? Kun Trump keräsi ne Amerikan öljyreservit tosi korkealle, varastoo öljyä, ja nyt Biden myy koko ajan sitä. Kohta sitä ei ole varmaan sitä öljyä. Kato, se on. Me Amerikassa on, Euroopassa on nyt, Suomessakin säiliö on täynnä öljyä. Täynnä öljyä, täynnä gaasua. Eli vaikka se mieltä Suomessakin on... No mä tiedän, se kato. Koronan aikana tiputti, se oli tasalla öljyhinta. Yhtäkkiä korona tulee. Ei käytetä enää, se lentoyhtiöt ei käytä enää. Matkustaminen on kielletty, kaikki on kielletty. Se on pandemia. Pandemia. Mitä pandemia? Kaikki lähtee, menee. Kaikki lentoyhtiöt toimii. Yhtäkkiä Euroopallekin, joo, Euroopakin hyväksyy, että tämä on pandemia. Kyllä. Muutama, eli kaikki tuli 6 kuukauden sisällä. Ja sitten siirtyi yhtäkkiä Amerikan. Yhtäkkiä 2 kuukauden välillä Italiassa niin paljon ihmisiä kuoli. Miten voi olla viruksia, voi tehdä tällaisia mutation? Kukaan ei sanottu, että se genomin asiantuntija tunniassa tästä asiasta puhutaan. Niistä pitäisi kysellä, että virukset ja bakteerit ja kaikki mikrobit, millä tavalla voi tehdä mutosia, että mutaatio, että tappaa näin paljon ihmisiä ja tarttuu niin vakavia. Mä kuulin sellaisen teorian, että ne päästi vapaaksi Italiassa ja viruksia on. Niin, sä voit, että... Ei, kun mä tarkoitan sitä, että ne päästi, armeija päästi sen viruksen vapaaksi Italiassa, siellä kaupungissa. Ja sen takia niitä ihmisiä kuoli niin paljon, kun se oli niin potentti. Mutta kun se siirtyi ihmisestä toiseen, niin se heikkeni koko ajan. Voiko tämä olla totta? Se siirtyi kyllä, se viruksia siirtyi, mutta minkä takia siirtyi nopeasti? Minkä takia jää? Minkä takia ei kuole? Minkä takia tappaa ihmisiä? Se oli se mieltä, miten kaikki on yhdessä sama aika? Kaikki on yhdessä sama aika. Kato, Turkki, ennen kuin korona Kiinassa alkoi, heti otti rajat kiinni. Mutta sama aikana sielläkin tapahtui, että se levisi ja kaikki. Kato, virukset on sellainen, että tällä hetkellä voi frekanssi, eli radion frekanssillekin voi kontrolloida. Joo, nyt ollaan YouTubessa ei saa puhua kaikki juttuja. YouTubessa ei saa puhua 5G, ei saa puhua ei saa puhua radio. Mitä mieltä olet, Amis? Mä tiedän, mistä sä puhut, mitä sä tarkoitat. Mutta joskus Amis sanoi, että tämä viruksen levittäminen oli sen tarkoitus, että vanhat ihmiset maat lähtevät kuolemaan, koska valtiolla tulee kustannuksia pitäisi maksaa ja niille ja elää. Niin, aina se oli semmoinen ajatus. Sitä ei ole ajatus, se on totta. Se on very good. Niin paljon Suomi on nyt on säästänyt tällaista rahaa. Eli terveyden rahaa. Terveyden, eli kustannuksia. Nyt on niin paljon vanhukset, ihmiset, 60-90-vuotias on kuolleet. Onko teillä tietoa? Tiedätkö, mitä mä tajusin nyt? Sen takia valtio voi tuhlata niin paljon rahaa, kun ne on laskenut jo. Tiedätkö, kun me ajatellaan eteenpäin, ne on ajatellut jo 50 vuotta eteenpäin, että näin paljon mummoja kuolee tänä ansiosta, niin voidaan tuhlata enemmän rahaa kaikkea. Ja siellä joku kysynyt Istanbulin fajasta, kuka maa voittaa putiksen MM-kisat.
Eli tällä... Kerro sitten mafia-jutusta FIFAssa. Mitä sä teorisoit, että Iran aikoo tehdä tuossa futisvuotteessa? Kerro vähän tästä mafiasta. Joo, Faja iso futisfani, sä oot seuraava futisfani. Kyllä tänäänkin mä vähän olin ihmeessä. Marokko voitti Belgian 2-0. My God. Marokko? Marokko voitti tapahtunut? Belgia. Mä en, nyt tänä vuonna... Belgialaiset on kaikki ottanut rokotteen. Joo, mä tiedän. mutta tällä kertaa mä en tiedä, onko mafia, onko salaliitto vai mitä. Mutta mä olen se mieltä, että mun suosikkimaat oli Argentiina, ja mun mielestä vielä sen nousee, vaikka hävisi Saudi-Arabialle. Mä tykkään Brasiliasta ja Espanjasta. Nämä on kolme mun suosikki, maa mitä on siinä, ja plus Kroatia. Mutta tällä kertaa mun mielestä voi olla semmoinen, esimerkiksi Iranin tilanne on niin huono tällä hetkellä, sekaantunut kaikkia, ja sitten vallankumous semmoinen nousi siellä. Voi olla mafian kautta, juomerien ostamisella tai pelaajan ostamisella, tehdään semmoinen, että Iranikin pääsee vielä jatkamaan siitä. Tulee 4 joukkojen sisällä. Propaganda. Joo, me voitetaan Iran. Voi olla semmoinenkin, kyllä. Nytkin katsottiin Velsin kanssa, oli niin hyvä. Ja Amerikan kanssa nyt seuraava peli tiistaina. Mä en tiedä, joskus mä olen veikan tulosveto. Sitten mä olen laittanut 1-0 Iranin tai 2-1 ja laittanut 50 euroa siihen jokaiselle. Katsotaan, mitä tapahtuu. Mutta siinä on semmoinen, ei voi sanoa nyt, kuka maa voi. Mä sanon 3 suosikki, Brasilia, Argentiina ja sitten Espanja. Ja sitten se Kroati, mun mielestä on ollut. Yksi juttu, mitä haluan kysyä vielä, mikä jäi vähän pimentöön, on mikä tämä Afganistanin rooli on? Miten Taliban tuli yhtäkkiä? Miten Amerikka vaan katosi sieltä yhtäkkiä pois? Ei ne oikeasti taistelu vastaan mun mielestä. Mitä se Taliban yhtäkkiä ilmestyi? Kato, se sama kuin toi on 50 vuotta sitten tällaista sopimus, että tämä itämaa, Afganistan ei saa kehittyä. Tämä on Euroopan, se Amerika, siellä Amerika on, Britannian kanssa on sovittanut. Ai Taliban vai? Niin, ei, tehnyt sopimus, että oma keskenään. Että, Yhdysvallat ja Britannia. Niin, Britannia. Tämä on CIA:n tiedossa. Mukana keskustelua. Eli jos on tällaisia kansoja, ketkä on tosi, ei saa ketkä on ennen ollut kehittyneet ja tosi älykkäitä, niin sinne niin, pistetään, tosi älykkäitä, pistetään jotkut urpot tosi johtamaan. Tosi älykkäitä, tosi ahkeria ihmisiä. Niin, ja sitten sinne pistetään jotkut siellä sellaiset... myöskin, niin, siellä on historiallinen paikoja paljon. Eli saa turistia, eli aina turisti voi mennä sinne katsomaan. Pitäisi tuoda sellainen. Se alle, maan alle on niin paljon kultaa. Niin paljon kultaa. Kuparia kaikki. Ja myöskin uraania. Uraania. Ja myöskin timantia. Erilaisia väriä timantia. Mutta siis eikö Afganistan ollut aikoinaan sellainen, että siellä oli ihan naisilla tavalliset vaatteet? Joku aikana oli se Zahir Shahin. On se on tavallinen, mutta se on silloinkin Englannin. Eli se, kato, nyt Englannin, silloin oli sodan takia voidaan ottaa yksi maa. Eli sama kuin Britannia otti, silloin oli, India oli kädessä. Mutta ei pystynyt että tekemään mitään, koska pitää, nyt on poliittisesti johtaa. Eli laittanut oma ihmiset, oma ihmiset, niin, oma ihmiset samassa kansassa ja sillä tavalla johtaa. Mut Afganistanissa tehtiin se silloin kun Taliban otti pois, eli George Bushin aikana hyökkäsi ja itse ottaa pois, taas sitten tarvitsen taas uudestaan, me menen pois, oli hyvä Taliban uudestaan voi tulla. Amerikka itse tuottanut Al-Qaeda, itse tuottanut ISIS Irakissa. Sen takia aina haluaa, että se joskus tarvitsee halpaa öljyä, halpaa kaasua.
Mutta siis, ootko sä huomannut Suomessakin nämä meidän ministerit ja kaikki? Tuntuu, että nekin on vaan sellaisia, että niitä vaan ohjataan ja niille saa Amerikka sanoa, mitä pitää tehdä tai Brys tuolta. Miksi Suomi haluaa nyt NATOa? Tämä oli ihan hullu, juttu, että että me kuultiin, niinku, että kun vasemmistohan ei ikinä halunnut NATOa, nehän on kommunisteja. 90-luvulla vasemmistoliitto, ne oli kommunisteja, ne yhdistyi yhdeksi. Ja nyt ne halusi NATOa. Ja sitten me kuultiin tuolta Euroopasta sellaiselta tietäjääjältä, että Lee Andersonin luo meni amerikkalaisia diplomaattiautoja, niin sitten vasemmistoliitto halusikin liittyä NATOon. Joo. Niin mä mietin, että siis tämähän on joka paikassa toi on soluttautunut noin amerikkalaiset ja britannialaiset. Ja. Joo, saiko oma mielipiteeni sanoa NATOn asiasta Suomen liittymisen NATOon? Että me ajatellaan nyt vaikka normaali naapurin kanssa, siellä, ja jos sä pelät naapurista, sun ei tarvitse hakea apua joku Turusta tai Tampereelta tänne. Jos naapurin kanssa on hyvät suhteet, ei tarvitse sun pelätä. Hmm. Mun mielestä tämä oli virhe, että mitä Suomi pääsi nyt NATOon, vain sen takia, että pelkää Putinin peli. Ei ole päässyt vielä NATOon. Pääse. No se ilmoittaa. Se on ainakin ilmoittautunut siihen ja haluaa päästä sinne. Niin, mutta Santahaminassa. Eikö pääse sun mielestä? Ei, kun Unkarissa ei äänestää vasta ensi vuonna ja Turkki äänestää vasta ensi vuonna. Toivottavasti ei äänestä. Ja ei me tarvitse mitään NATOa. Niin, mutta tämähän on ihan hullu juttu, että nyt kun me ollaan näytetty Venäjälle näin, ja sitten me ei päästä NATOon. Nyt jos Venäjä tulee, mikä vaan loikki joku rajalla ongelma Suomella ja Venäjällä, niin Suomi ei voi edes enää mennä NATOon. Tämä on ihan hullu. Nämä oli ihan hulluja, että nämä ilmoitti lehdessä kaikille, hei me mennään NATOon, kattokaa. Ja sitten ei ole vieläkään olla NATOssa. No niin, ei pääse tässä Suomen NATOon. Mutta voiko tämä olla, että käytetään tällaista samanlaista kuin tuo Lähi-idässä, että destabiloidaan tämä Suomi ja sitten Venäjä hyökkää. Joo, Amirillakin oli hyvä idea. Tässä ajassa sen takia, että jos Putin ei halunnut tätä, tai Venäjä ei halunnut tätä, eikä silloin kun Venäjä hyökkäsi Suomeen, eikä silloin ei ole Putini. Tämä on syytä, että pitäisi hyökätä Suomeen. Eli NATOn liittyminen. Esimerkiksi Ukraina. Ennen kuin liittyä ilmoittautunut ja sen vuoden jälkeen, mitä Venäjä hyökkäsi. Ja se ei hyväksynyt taas. NATO mitä tekee? Jos mun mielestäni Suomi liittyy NATOlle ja joku Venäjä tai muu maa hyökkäsi Suomeen, sun mielestäni NATO mitä tekee? Ei mitään. Mun mielestä on ihan hullu. Mun mielestä on ihan hullu, että meillä on Euroopan suurimpia armeijoita oikeasti Suomella. Niin sit me liitytään johonkin NATOon. Ja sitten meillä ei ole enää omaa armeijaa. NATO ei liikuttaa se sormiakin. No liikutti se siellä mihin, Jugoslaviassa vai kato, missä se on semmoinen, että esimerkiksi minä menen yhden baarin jengin kanssa. Ja sanon, että omistajalle, haluatko, että mä suojaan tai sun baari, että tapahtuu mitään. Sain sanoa, että baarin omistajalle on kaikki on rauhassa, kaikki on ok, ei ole mitään niin ongelmia, ei tarvii sua. Jenkillähän sanoi, että tuhoa tämä baari. Niin, sitten sun piti suojella minus. Anna mulle rahas. Yhdysvallan senaario on tällaista. Niin, mutta tämähän tarkoittaa sitä, että sitten jos Venäjä hyökkäisi sinne baariin, niin se olisi kuin 100 sellaista isoa äijää tulisi sinne, niin eihän se Amerikka sittenkin mitään. Joo, sekin on. Kato, tässä Suomessa niin paljon pakolaisia on tullut, tai että ne ovat semmoinen radikaalinen islamilaiset. Tälle. Ne ovat uhka, sisäsota uhka. Sisällissota. Niin, sisällissota. Ne vai uhka, aina se Eurooppa. Ja
semmoinen terroristi. Terroristia voi kasvattaa heti jokaisessa paikassa antamalla aseita. Totta. Heti. 10 ihminen riittää antaa niille hyviä aseita, että heti tuho koko poliisikin, armeijakin ei pysty tekemään mitään. Terroristi, jotta bombi laittaa sinnepä, sitten sanoo, että sä et liittynyt NATOlle, jos sä silloin liittynyt NATOlle, mä nyt on kaikki loukkoa. Tällaista pointa. Kato, nyt on kaikki mediat on sellainen nyt 20 vuotta on sellaista mainostanut, että Venäjä haluaa ottaa koko maailmaa. Venäjä haluaa uudestaan ottaa Suomea. Ei, haluaa ottaa, ole hyvä. Me ollaan naapuri. Eli pisin raja on meillä Venäjän kanssa. Eks niin? Kyllä. Pisin raja, se on meidän ja valitettavasti Suomella ei ole oma itsenäinen politiikka tästä asiasta. Eli aina se Euroopasta ottaa, Saksasta ottaa. Onko sä kuullut sellaisesta, mä haluan näyttää sinulle, kun sä puhuit kommunisteista tuossa aikaisemmin, niin ootko kuullut tällaisesta? Tämä on Eurooppa-puolue, Euroopan unionissa siellä. Nämä on kunnon hardcore, näillä manifestissa lukee, nämä julkaisee niin kuin kommunistit 5 vuoden aikana, niillä on suunnitelma aina. Kommunisteilla näin. Ja oho. Sitten tässä näkee, että ketkä on jäseniä. Ketkä on jäseniä, niin täällä näkyy, että okei. Ja sit siellä lukee, että niiden pitää ottaa siitä manifestista ne poliittiset ohjelmat aina sen puolueen, joka kuuluu tähän. Ja sitten se, kuka on Suomessa pääministeri? Eikö on mennyt ohi tuo kommunistin kato. Ei, tässä kommunismin voima on, kato. Pääministerinä kommunistin. Oi. Uudestaan ne nousevisi. Ja tiedätkö kukaan nykyään Naton johtaja? Tämän organisaation, mutta Norjassa. Norjassa. Joo, se oli ennen pääministeri, niin se on nykyään, tai joku ministeri, niin se on nykyään. Sanna Marina. Ainakin meidän maassa on kommunistina heillä. Tai en mä tiedä, onko se niin enää, mutta ne haluaa ottaa niin paljon valtaa ihmisiltä ja hallita ihmisiä, niin kuin tässä korona-aikaa 5 ihmistä saa vaan tavata. Toi on niinku Pandoran lipas. Sitten kun tulee diktaattori valtaan, niin se sanoo, että aina vaan 5 ihmistä. Nyt on koko ajan virus. Niin kuin Kiinassa, olette sitä nähnyt nyt. Siellä on kaikki kiinni vieläkin. 39 000 tartuntoja, mitä oli jo. Varmasti tartuntoja. Se on 0,001% kansasta, mutta... Rokotet niin paljon vaikuttanut. Oi. Mitä vaikuttaa? Eli poisti tämä virukset tästä pois. Joo. Virukset. Vähän ihme asia. Niin Superman. Se oli... Pfizer oli niin Superman. Vähän muutetaan tuo asia. Mä olin Amerikassa, se Milan Jaffin juttu oli täällä. Mä olin vähän vihainen. Pau. No niin, te puolustitte siitä. Milan puolusti, mutta sitten mä tulin mukaan, kun mä luin niitä oikeuskirjoja. Mä sanoin, kato, mä olen ollut ehkä vähän, lähes 100 kertaa tuo Suomessa tulkitoonina. Olen ollut tuo tuomioistuimessa tulkamassa. Ja mä tiedän, Suomen oikeusjärjestelmä on maailman yksi parhaista. Mä olen sen mieltä. Vaikka teidän ohjelmassa ei sanota, okei. On, olen nähnyt niin asianmukaisesti annetaan tuomio. Naurakaa. Milan Jaffin asiasta, jos sanoo, että ensin tuomitaan hän ja sitten hän sanoo, ei, hän on syytön ja vapaaksi pääsee. Se on kaikki, sen takana on joku politiikka. Eli ei elää tämän tuo Milan Jaffin. Siis mun mielestä Milan Jaffin kuuluu niistä jengijutuista vankilaan. Joo. Kyllä, koska se ampuu aseilla. Joo, hyvä. Mutta sitten se mistä Milan
minkä takia mä nyt lähdin kans tohon samaan, oli se, koska ne, ootko sä lukenut ne oikeuspaperit oikeesti? Ei, jota mä ihan ei, seurasin ei, tuon lehdistöstä ja mitä teidän ohjelmasta. Niin, media, ei, niin toi se, kun se media teidän on ohjelmasta, saa... teidän ohjelmasta, okei. Okay. Ja sit meillä oli vieraana se, kuka oli 10 vuotta istunut se opa, joo, mikä nykyään puhuu niin kuin rikollisuutta vastaan. Niin ja tietää tosi paljon, niin sä sanoit, kun sä luki ne asiakirjat, niin sille jää niin kuin toisessakin. Ei, kun et jää... Hän on se, enkeli. Ei. Eikö se, että jää se, mikä se sanoo, että epäilys, että se ei välttämättä ole, se sanoo niin. Ja se on kuitenkin tietää nämä hommat. Mutta kuitenkin te tiedätte, se on rikollinen ihminen, ketkä katsoivat, niin kuin mun mielestä maahanmuutto, ketkä tuli tänne. Se on sama juttu, sä lähdet kadulla, näet joku ihminen, tarvitsee apua, otat hänen kädessä, viet kotiin ja annat hänelle ruokaa, annat hänelle mahdollisuus olla sun luona ja hän pettää sinua. Hän varastaa sinulta jotain, hän rikkoi sun asunto, lyö sun lapsia. Se on sama juttu. Eli mistä maassa, jos meidän maalla tuli joku maahanmuuttaja, tuli Suomeen tuli tai Euroopan, pitäisi kunnioittaa, mitä sinulla autetaan. Mutta tämä ihminen ei taju sitä. Sulla on mahdollisuus täällä opiskella, mahdollisuus täällä tehdä töitä, mutta sä teet kaikki väärin. Sä teet jengi itselleen, sä varastit takkia kaupasta ja näytyy YouTubessa, mä osaan tämän. Se mitä sinä voi selityksiä olla siihen? Sä pelottit ihmisiä, sä ampuit tällä, sun pitäisi tuomita sinut. Silloin viisaus on, se on mennyt väärään suuntaan Jafille, Milan Jafille. Ja Milan Jafin ei saa olla vankilassa, pitäisi olla hoitolaitoksella mun mielestä. Hänet viedään sinne, voi olla tulevaisuudessa, hänestä voi tulla hyvä professori tai tohtori tai jos menee opiskelemaan. Jos ei, sitten mun mielestä vankilassa ei tarvitse syytetä häntä. Karkotetaan maassa pois, se on paras juttu. Mihin sä sitten karkotatte, Irakiin? En mä tiedä, mihin vaan, mistä on tullut. Mistä on tullut, jos ei osaa elää, kyllä mene mihin vaan. Suomi ei ole pakko, annat ruoka sille, annat mahdollisuus elää tälle, sitten se sekoittaa sun yhteiskuntan rauhaa. Eikä mä missään... Niin se kyllä sekoitti aika isosti. Sekoitti saakin se. Ja mä oon ihan samaa mieltä, mutta toi meni liian pitkälle, että se tuomio, mikä tuli, törkeä lapsenraiskaus ilman mitään todisteita muuta kuin sanallinen, niin sitä mä en hyväksy ollenkaan ja sitä mä oon katson läpi sormien, koska se voi tapahtua jollekin toiselle sama, yhtä viattomasti ja sitä mä voin... Okei, mä tiedän, sä olet aina oikeuden puolesta, että mä tunnen, että se oli mun lapsen, mutta... Siinä on muitakin rikoksia, mitä hän on tehnyt. Joo, eikä mulla niitä mitään vastaa. Se, mikä mulla oli ongelma, oli vain se yksi rikos. Niin. Okei, sekin, jos sä teet jotain virhettä monta, jos kolmaskin tulee sekin, kyllä se käy, millainen voi tehdä tämäkin. Sen takia otettiin senkin mukana sen jutun. Mutta ainakin se pääsi pois siitä vapaaksi. Mutta sen mun mielestä ei saa olla vankilassa. 10 vuotta valtio maksaa hänen ruokaa, ei enää tarvitse. Maassa on katsottava pois, se on joku muutkin oppii. Ei saa olla täällä. Tällä tavalla elää. Vie nyt rauha Suomen maassa. Okei, kerro nyt meille Suomen tästä politiikasta. No. Mitä mieltä sä oot nyt? Oot sä tyytyväinen, mitä nyt Suomi on tehnyt? Mistä asiasta politiikasta? Nyt nämä viimeiset 4 vuotta äänestyt, kohta eduskuntavaalit taas. Mitä puoluetta sä aiot? Mä yleensä mä sanon, että en ole kova poliittinen ihminen, enkä seuraa niin paljon politiikkaa, mutta sen voin sanoa, että mä itse, mitä olen nähnyt, mitä olen kokenut elämässä ja olen vertailut Suomi muiden maihin, mitä mä olen ollut ja nähnyt. Kyllä mä itse olen Suomen viranomaiselta ja kansanedustajilta ja laki, mitä on laitettu tänne. Mä olen maahanmuuttajana ja yli 30 vuotta asunut Suomessa, mä olen tyytyväinen. Jos mä en osaa politiikassa mitään, mä seuraan, mitä ihmiset ovat tehnyt tästä maasta, koko ajan kehittynyt tämä 30 vuoden siellä Suomi, asiat mennyt hyvin eteenpäin, vaikka kallistunut, ainakin kukaan ei kuollut nälästä tästä, kukaan ei valittanut, mitä mulla ei ole rahaa, mulla ei ole vaate, mulla ei ole asuntoja. Mä olin Amerikassa, mä näin ihan selvästi tuo Los Angelesissa ihmiset siellä, homelessia siellä ollut, ihan ruokan perästä, roskista löytämässä ruoka syömän siihen, mutta ainakin Suomessa me ei nähdä näin. Ainakin ei kukaan nälästä valittaa, eikä mitään. Aina joku kattoon päällä sillä asuu. Ja ihmisten ero, rikkauden ja köyhyyden ero niin vähän kuin verrattuna muihin maihin, nimenomaan Amerikan siihen. Mun mielestä yksi, jos vertaillaan, sanotaan 3 hyvää maa, mitä on maailmassa, ihmiset elää rauhassa ja on onnellinen, yksi on Suomi.
Joo. Mun mielestä. Yhdysvallan, silloin kun maahanmuuttajat eli muuttivat Amerikkaan niin paljon, eli silloin kun sanotaan, että 1920 alkoi, maahanmuuttajat Britanniassa ja kaikissa paikassa muuttivat sinne Yhdysvaltaan ja myöskin maailman toinen sodan jälkeen. 1975 asti kaikki oli hyvin, sama kuin Suomi. Mm-hmm. Ei ollut homelessiäkin. Myöskin terveys ja kaikki oli ilmaisia. Ei ollut terveysvakuutuksia tältästä. Niin. Se lääket ei ollut kallista myös. Ja se pitää historiasta katsele. Ihan kuin Suomi. Niin, mutta pitäisi sen jälkeen kaikki muuttua. Suomikin voi muuttua. Sun piti. Se on jo muuttunut. Aina hereillä olla. Mm. Aina hereillä olla. Tämä tilanne voi muuttua. Mun mielestä, mitä mieltä sä oot näitten keskuspankkitoiminnasta? Mitä mieltä sä olet Israelista ylipäätänsä? Mä ei ole nyt puhuttu ollenkaan ja tästä Israelista. Israelin roolista. Israelin maa. Tai mitä Israel? Mossad, Israel, Zionismi. Israelin rooli tuo maailmassa. Israelin historiallisesti nyt on nykyään Orsjelin, tai nyt on siellä Israelin paikka, on oma maa. Ennenkin oli hänen oma maa, mutta poistunut silloin. Eli ihmiset lähtivät jonnekin, ja muslimit on Osmanin aikana, sanotaan. Osmanin aikana, eli 500-600 vuotta sitten, kun islamilaiset Osmanin aikana, niillä oli voimakas voimistu. Poistivat kaikki juudalaiset sieltä pois. Kaikki vaan ulos. Niin. Ja ne muuttivat toinen Ordoniin tai Jordaniin. Se olivat lähellä se paikka, joskus ne kävivät, mutta niillä ei ollut oma paikka. Ja ne muuttivat myös Eurooppaa, Albania. Kaikessa paikassa ne muuttivat. Ja mutta taas takaisin nyt oma paikka. Nyt on oma paikka. Ensin 50 vuotta sitten Iranin Shahi ensimmäinen maa oli, että hyväksytty tämä maa. Sen takia historiallisesti ne tiedät, että tämä on oma maa. Ja ne ostivat oma maa. Ostivat palestiinilaiselta oma maa. Mutta sen jälkeen, kun armeija tuli, se otti poliittisesti Yhdysvallan. Mä haluan, että tehdään jotain Mossadia tai tehdään jotain sit voimista. Eikö Israel ollut ennen isompi, mutta ne vallotti siltä ne jotkut öljyt sieltä etelästä? Egypti tai joku hyökkäsi Israeliin silloin 50-luvulla. Mm. 1950. Niin, jotain se on. Oota, mä tarkistan. Mutta eikö Iranissakin ole monta 100 000 israelilaista? Joo, silloinkin on juudalaiset. Ei sanota israelilaiset. Joo, se oli juutalaiset. Juutalaiset. Niin, juutalaiset. Kato, niiden, eli samanen, että sanotaan, että Israel on niiden symbolic. Israel, Beni Israel. Oli ensimmäinen, niiden oli vahva. Eli joukkojen nimi historiallisesti. Sen takia aina juutalaiset sanotaan, että Beni Israel. Eli se tuli Muusan aikana, se prophet. Moses. Aikana. No mikä sitten, miksi Mossad tappaa iranilaisia ydinfyysikkoja, tieteen? Mossad. Iranin kanssa ja Mossad ja sanotaan, että Iran ja Israelin välillä on ystäviä. Se ystävällisyys on hyvät välit. Niin, tämä on peli. Tämä on peli. Tämä on senaario. Niin, tämä on senaario, että se johtaa Yhdysvalta. Tämä juttu. Aina se kiroilee. Tähän asti ei kukaan halunnut, että tehdään suora soda. Minkä takia? Tämä on kysymys. Iran ei ampunut yhtään niin, se Israelin suunta, eli suora. Yeah. Joo, se Hezbollahin tai Lubnanin kautta, joo. Yeah.
tai on heittänyt raketti. Vielä Iranin sotilas on Syriassa, ei yhtään lähettänyt rakettia. Se on lähellä. Miksi ei lähettänyt yhtään rakettia sinne? Miksi ei, ei halunnut, että tehtäisiin se suoraan sota? Yeah. Tämä on kysymys. Niin, mutta miten, eikö toi tosi yleistä tuntuu olevan, että nyt kun on Ukraina, länsimaat lähettää sinne aseita ja tekee bisnestä myös samalla. Sitten oli vaikka Vietnam, oli pohjoinen oli Venäjä ja etelä oli Amerikka. Sitten oli yhdessä vaiheessa oli silloin kun venäläiset oli Afganistanissa. Niin sitten amerikkalaiset rahoitti niitä, että se tuntuu, että ne aina Venäjä ja Amerikka molemmat aina antaa toiselle puolelle rahaa, sitten ne katsoo mitä tapahtuu. Se kokeilee vaan ja kansa kärsii. Niin. Kyllä se kyllä voi olla ihan hyvä. Ja sitten tätä juttu, että Iranin semmoinen ydinbombi juttu tai ydinjärjestelmät, koko tehtävä tällaista asiaa on feikki. Tämä on semmoinen pelin joku yksi osa. Että mitä ne sitten tekee? Rikastaa uraania niin, mitä varten? Niin, mä rikastan, että mä haluan, että se näyttää. Ja Eurooppa on pelkää Iranista, että saadaan ydinbombia. Sekin on scenario sun mielestä vaan. Tämä ei ole hyvä, pitäisi tehdä pakote. Okei, pakote. Pakote, kenelle pakote? Kansalle pakote. Kyllä. Tuo on ihan nerokasta. Sitten se kansa kärsii ja se eliitti voi rikastua. Eikä, minkä takia haluaa, että kansa kärsii? Kansa pitää työskentellä vuosi, että saadaan yksi iPhone. Ja säästää raha, että yksi iPhone voi ostaa yksi vuosi. Pitäisi työskentellä yksi työntekijä Iranissa vuoden ja säästää kaikki rahat, että sillä ehkä pystyy, että ostaa yksi iPhone. Sillä voi pakote, eli se käyttää sinun voimasta. No mutta on ihan tosi järkevää, jos ajattelet silleen Suomessakin, että meillä nyt sähkö kallistuu ja kukaan kansa kärsii. Mutta lähetetään miljardi Afrikkaan, niin eihän tässä ole mitään järkeä, minkä takia ne käytä sitä miljardia kansalaisten olojen parantamiseen. Mä en tiedä, että tällaiset... Nyt sanotaan, että se kaasu ei ole. Mä sanon, että se Suomi ja koko Eurooppa. No Suomi ei ole niin riippuvainen niin kaasusta. Kato, se 5 vuotta nyt on säilyttänyt kaikki. On. Silloin kun 3 kuukauden sisällä osti. Mä tiedän, öljyä osti ja säilytti. Suomi, kaikki maa, kaikki Euroopan maa. 3 kuukauden sisällä korona-aikana, kun se hinnat oli tippunut alas. Osti sen takia. Kato, minkä takia osti. Ja vieläkin osti, se ei käyttänyt yhtä. Silloin käytti, että Ukraina. Se aloitti tehdä jotain Ukrainassa sota. Ja sanotaan, että 70% maailman vehnä on täältä Ukraina tuottaa. Tämä on fake news. Tuottaa. Eli elintarvikeitakin myöskin Suomi, valtio ja Eurooppa oli säilyttänyt, osti silloin. Ennen sota sun niin. Pitäisi myydä kallis kenelle? Kansalle. Pitäisi tehdä sota. Ja vielä kestää pitkäksi aikaksi tämä sota. Että kansa maksaa. Ja kallistaa. No ihan viisaata, no joo. Ja syö näitä sotaa. Energia, se joka päivä. Lasketaan ylös. Nostaa. Ja kun nostaa esimerkiksi bensan litraa 4 euroa yhdessä niljassa, tiputtaa alas
kaksipuoli sitten suomalaiset ovat iloisia. Mä huomasin tänne, että se nousi 3 euroa, kaikki olivat raivoissa, ne tiputti 20 senttiä. Sanoitte, netissä on tullut, kesän lopussa tulee 3 euroa, ja kaikki oli tyytyväinen, on nyt 2,10 euroa, se on hyvä, joo. Mä itsekin olin iloinen, hyvä, ei ole 3 euroa. Ja ruoka, ja öljy, ja vehnä, ja leipä, ja kaikki. Kaikki on tällaista. Näin valtio, hallinto ja kaikki ottaa sinun taskusta rahaa. Varastaa ihan laillisesti varastaminen. Laillisesti se on. Niin, samahan kuin ne printtaa rahaa keskuspankissa, niin ne laillisesti varastaa meidän taskusta. Ai. Niin. Mä olen eri mieltä kuin... Okei, meillä on tässä 1,5 tuntia. Nyt melkein pidetty lähetys, me aloittiin 15 minuuttia myöhässä. Mä haluan vielä tähän lopuksi, ennen kuin mennään ihan loppupäätökseen, meillä on tässä vielä hetki aikaa. Onko vielä jotain, mitä sulla on vielä mielessä tästä politiikan tilanteesta? Ei ole mielessä mitään, mutta on paljon. Amirkin vielä on ihan tietoinen tuo jalkapallossa. Haluaisin Amirin mielipiteitä tämän vuoden MM-kisoissa ja pelissä tai... mafiasysteemistä, mitä nyt, onko siellä vai kaikessa ei? Kaikessa paikassa on mafia on. Mafia kasvaa. Mafia, missä on raha, missä on, sielläkin mafia on. Kyllä se on, mutta se on hyvä, että mafia on aina urheilun takana. Ei leipän takana. Ei saa haittaa, että niin, parempi kuin urheilun takana on mafia. Se, kaikki mafia hyvä, että menee se urheilun takana. Täällä kysytään koko ajan, mitä mieltä sä oot litteestä maapallosta. Kerro se, mitä sä sanoit tuossa matkalla tuossa litteestä. Sä kerroit, oliko se sun isoisä, kuka puhui sit pyörästä maasta lentokoneen? Mitä asiasta? Se ylämäki, alamäki. Joo, ajan sanoa. Kerro se hauska juttu. Joo. Joo, mun isä oli se mieltä, että silloin kun tultiin tänne, ja sanoin, onko tämä maapallon kartta, mitä on täällä? Mä sanoin, kyllä on se. Missä on Suomi? Mä sanoin, Suomi on täällä. Missä on Iran? Se on 82-vuotiaat. Sitten mä sanoin, Irani on täällä. Hän sanoi, joo, nyt mä ajattelin, silloin kun me Iranista tulin ylämäki, me tultiin koko ajan. Se kesti niin kauan. Meillä on matkalla, sitten meillä on nopeampi, sitten mennään alamäki. Ja Miladin kanssa oli puhe, että onko maa vielä pyörä, hän sanoi, ei vielä, ei maa oli ympyrä. Sanoin, olen tasainen. Selimmi on sitä mieltä, että ulkopuolella on, kato kun etelänapa, sehän on armeija-aluetta. Joo. Sinne ei saa mennä kukaan, sieltä tulee heti armeija vastaan. Joo. Sen... Ja sitten mä oon käsittänyt, että se teoria on se, että se onkin oikeasti meidän ympärillä sellainen jäämuuri, ja sen takana on muita vielä maita. Lisää, maita asioita. Joo. Mitä pyörikö maa vain niin nopeasti, että me ei tajuta mitä mieltä se oli? En mä tiedä, ei mennä. Olen se samaa mieltä. Me opetettiin maapallon pyöri niin nopeasti, että nyt me ei huomata siitä. Olenko samaa mieltä? Se voi olla. Sitten jossain Flat Earth-jaksossa oli se, että tähdet tulee aina samaa kohtaa, kun tämä maapallo pyörii. Joo, se video, missä mut näkisi. Mutta ei tuu. Maapallo vapisee vähän, niin ne tulee eri kohtaa. Siitä on tehty sellaisia noita vanhoja sellaisia, silloin jääkauden aikaan tehty sellaisia isoja temppeleitä, missä se osoittaa aina jotain tähteä kohti se temppelin ovi. Niin kuin, ja sitten se muuttuu aina niin kuin vuosisatojen välissä. Aivan. Kyllä se voi pitää paikansakin tutkittu asia. Mutta toi on mielenkiintoinen, että miksi se etelänapa, miksi sinne ei saa mennä? Mitä joku sanoo, että onko islamin tuo osittain tuo Iranin juutalaisesta? No, joku sanoo, että Dekhan olisi juutalainen sukunimi, mä en tiedä. Mun isoisä on muuttanut Venäjän Azerbaijanista aikoina Iranin ja siellä kyllä... Asunut sitten, muutti Teheranin, sitten mäkin syntyin Teheranissa ja ei mitään juutalaisuus ainakin voi sanoa. Niin, kuulitte. Joo, mitä nyt, mulla on tämmöinen kysymys ennen ohjelman alkamisen. Mä kysyn Junnulta, mikä se on vähän nuorentunut vähän
Mikä siinä on se salainen juttu? Mitä voisitko sanoa vielä? Et halua sanoa oikein. Ainakin pudottanut kiloa, mä tiedän sen. Ja parta ajanut sen pois, kyllä sekin on hyvä. Joo, faija huomaa aina muutokset pienetkin ihmiset. Joo, mä voin ihmisten kiloakin sanoa, että olen pudottanut niin paljon painoa. Eikö sulla ole jotain tämmöisiä kykyjä kanssa, sä saat ennustaa sukupuolen raskaan olevilta naisilta ja vastakkaiset tulevat autojen värit etukäteen ja jotain tällaisia. Joo, mulla on ollut kokemuksia kyllä, ainakin Miladin äiti on todistajana siellä, mikä olemme Norjassa. Ja, eli ennen kuin auto tulee vastapäistä, mä sanon, että mä voin sanoa, että ainakin 20 auton värit mä sanon hänelle ennen kuin tulee auto. Mä en sano auto minkälainen auto, onko Mersu tai... Joku sanoi heroinin nuorenta. Joo, se autojen väri mä sanoin sille, että nyt tulee 2 punaista, 1 musta ja 1 valkoinen. Sitten Dani pelkästään, nyt lopettaa. Ajattelin, että jostain tulee mulle vain sanoa. Ja se synnytyksessä mä olin lapsena silloin, kun joku oli raskaana sanoi, Rasu, onko poika, sun on 50% sulla on mahdollisuus sanoa. Onko poika tuli tälle naiselle ja tyttö? Mä sanoin naamasta tyttö. Mulla meni yli 20 kertaa, mä sanoin oikein. Sitten joku oli raskaana, aina tuotti muun luona. Sitten mä kasvanut isommaksi, silloin mä olin 7-vuotias. Sitten mä olin 4-15-vuotias. Naiset, Rasu, onko hänelle tyttö vai poika? Silloin kun ei ollut mahdollista sitten, eli sanotaan, että onko tämä tyttö vai poika. Vain arvon takia mä sanoin sille. Se oli niin paljon prosenttia, että kerran tahallaan mä sanoin, mä tiesin, että pitäisi sanoa tyttö, mä sanoin poika, sitten se loppui siihen, että ei enää tarvitse ketään tulla puhumaan musta, onko mun lapsi on poika vai tyttö. Miten vielä toi, olitko sä joskus, muistatko sä pienenä, sä joskus mainitsit mulle, että sä tuijotit kuuta? Ja, joo, enkä mä selittänyt. Kerrassa vielä tässä. Joo, joku kysyi tuossa. Joo, kyllä sekin oli ihmeellinen juttu. Mä olin ehkä 7-8-vuotias. Sitten mä olin vain meidän pihassa, mä katsoin kuuhun ja siellä mä huomasin jotkut. Mä en ole käyttänyt mitään heroinia eikä mitään alkoholia. Ihan selvinpäin ja lapsena. Mä katsoin sieltä ja ajattelin joku elokuvamalla katsomassa, jotkut ihmiset tulee alas ja näin. Mä olin jäänyt siihen sitten. Äiti sanoi, että sä jäät ihan sellaisena, et puhunut mitään, vain valu tästä, niin räkää. Ja vietin lääkäri, sit mä paransin sen, mutta oli monta vuotta saman kuu, silloin kun tuli täyskuu, sama tilanne, että mun kaula meni sinne, ja mä olin semmoinen tilanteessa, ja jotain sanoi, 4-5 vuotta se kesti. Mutta sait sä silloin informaatiota lisää? Sieltä? En tiedä, jos en saa. Näköjään jotain selvännäkijäkykyjä sain. Ei, voi olla sitäkin se, ainakin se lapsien sanomista, mitä mä sanon, tyttö vai poika, sen voi sanoa. Ja joskus oli semmoinen, että ihmisten ajatuksia joskus mä osasin lukea, että mitä mieltä on mun mielestä. Mitä mieltä on mun mielestä? Mitä hänen mielipide minusta? Mutta en väittä paljon tästä asiasta. Jokaiselle on jotkut kyllä kyky on, jos sen voi kasvattaa tai vahvistaa sen. Hei, kiitos paljon teidän tiedosta. Varmasti ihmiset nyt oppii jotain uutta. Ja meillä on hyvin heränneitä katsoja, ne ymmärtää, mikä meininki on. Joo, se on hyvä, että... Kiitos kutsusta. Aha, hullu ukko. Mikkeistä, Rasul. Sitä johtaa tuohon. Niin sun nimi, Rasul. Joo, en mä tiedä, voi olla. Mutta kiitos kaikille. Laittakaa yläpeukku, jos tykkäsitte. Ja mukavaa loppuviikkoa ja tulevaa hyvää alkuviikkoa kaikille. Joo, kiitos kutsustakin myös ja hyvää jatkoa teille Junnu ja Milad ja Amir, kiitos käynnistä. Kiitos kaikille. Kiitos.